sitten tässä kakkosjaksossa puhutaan sitten aminoapoista. Poketaan väliin mainita, että käytiin Mannisen tulevia patukoita testaamassa tässä välillä vähän syömässä. Hyviä on. Tulossa siis patukka myös Manniselle. Ja ainoalla proteiinilähteenä patukassa on hydrolysoitu isolaatti. Sama kuin missä viime jaksossa puhuttiin niitä hydrolysoista, tosi laadukas patukka. Tosi laadukas patukka. Mutta siis se siitä. Ja taas on omia tuotteita pöytä täynnä. No pakko oli ottaa Skytekinkin, että saa ei ihan mene mainostukseksi. Mutta aminohapoista puhutaan tänään. Ja itse miten olen käyttänyt aminohappoja taas käytännön puolelta, niin ennen treeniä, treenin aikana, treenin jälkeen. Tietoa tässä aterioiden välilläkin on ottanut. Aamulla heti kun mä herään, mä heitä EAA:ta. Ja se miksi mä itse tein sitä esimerkiksi aamulla, niin vaikka mä yölläkin käyn vessassa ja otan siinä jonkun drinkin aminohappoja tai heraa, niin kuitenkin sitä paastoaikaa tulee sinne normaalia enemmän. Niin mä haluan, että heti verenkiertoon saadaan vähän rakennusaineita heti yön jälkeen. Ja aterioiden välillä tosiaan nostamaan vähän sitä proteiinisynteesipiikkiä ja sitten reenin aikana, kun ne imeytyy vähän paremmin kuin tuommoinen normaali hera, niin sitten reenin aikaisessa juomassa on mulla EA:ta. Ja leusiinia ja entäs BCA:takin vielä mukaan, vaikka tämähän sisältää paljon BCA:ta. Mutta paljon vielä lisäksi, ihan vaan varmuuden vuoksi. Ja mä laitan palakkariinkin ekstra leusiinia. Siihen mä en näe hydrolysaattia, mä en lisää enää muuta oikeastaan kuin leusiinia vähän. Et ne on kokemuspohjaiset ainakin, varsin silloin kun natiikkana tietäisin ihan melkeinpä kisakuntoon tuossa munuaisiirron jälkeen. Tai natiikkana, okei oli korvaushoitossa, jonkun mielestä se ei ole natiikkaa, mutta kuitenkin. Niin silloin koin ensimmäisen kerran, että niistä oikeasti on niinku hyötyä. Hyötyä, kun ei ollut hirveästi apua mistään hormoneista, niin voimat kasvo, jakso, en menettänyt niin paljon lihasta, kuin olisin luullut menettäväni, oikeastaan yhtään. Että ainakin käytännön kokemuksesta tulee semmoisia tuntemuksia. Mutta siirrytäänpä taas siihen, mitä tämä ihan fakta sanoo, että minkälaisia tutkimuksia on näistä aminohässäköistä on. Ne on hirveän suosioissa tällä hetkellä. No harketuisia aminohappoja on aika paljon tutkittu, aiemmin tutkittiin. Eli harketus PCA. PCA, eli leusiini, isoleusiini ja valiini, niin ne on niin keskeisessä asemassa niin tuossa niin luustolihasteen aineenvaihdossa. Ja niitä on tutkittu kohtuu paljon. Aiemmin tutkittiin lähinnä kestävyyspuolella niin estämään tuosta keskushermoston perästä väsymystä ja tuommoista, ja aika vaihtelevia tuloksia, mutta tietää kuitenkin se, että PCA-aminoa, erityisen leusiini, tällainen stimuloi proteiinisynteesiä ja estää hajoamista. Eli PCA estää hajoamista ja sekä stimuloi, että se tietää, se on ihan selvä fakta. Mutta sitten toinen vähän niin kiista-alaamisen juttu, että kannattaako niitä ottaa erikseen, että saadaanko riittävästi ruoasta tai heräproteiinista tällä. Ja se on aika avoin kysymys vieläkin, että sekin on teknisesti kohtuu vaikea tutkia. Mutta ajatellaan tuommoista käytännön ravitsemusta, niin tuossa harjoittelun ympärillä niin on ihan kätevästi käytettävä nämä aminotuotteet. Ja aamulla tosiaan kun katkaisemaan sen paastotila, niin siihen voi olla ihan hyvä kanssa, tuollainen EAA-tyyppinen. Eli mä oon ottanut vähän niin oikein näitä. Ja tuo EAA tarkoittaa siis välttämättömiä aminohappoja, eli siihen kuuluu myös nämä PCA:t. Tässä on esimerkiksi tässä meidän EAA Plus-tuotteessa niin on varsin suuri pitoisuus PCA:t. Siinä on myös muita välttämättömiä aminohappoja, se on ehkä parempi. Tuollainen EAA-tuote on parempi silloin, kun halutaan niin ottaa esimerkiksi niitä piikkejä. Halutaan aminotasoja nostaa aterioiden välillä esimerkiksi nopeasti. Tai aamulla esimerkiksi. No EAA on parempi, ainakin minun mielestä, kuin PCA. PCA voi ottaa lisäksi tai sitä voi ottaa harjoittelun aikana ja tällainen, mutta EAA on parempi noihin piikkeihin. Tarvitaan silloin ne kaikki tarvittavat siihen. Eli silloin, kun proteiinisynteesiä tapahtuu, niin tarvitaan ne kaikki? Joo, kaikki välttämättä aminohappoja tarvitaan. Ei välttämättömiä ei tarvita, ne voidaan muodostaa, mutta niitä tulee kuitenkin ruoasta ja niitä tietenkin hyötykäytetään, mutta tuolla, että EAA ja PCA niin ei sitten älyttömästi eroa sillä, että kun kuitenkin EAA-takin porukka käyttää edes sillä, että ne syö kuitenkin proteiinia aika lähellä siinä, niin se on lisänä siinä sitten. Mutta kannattaa aminohapot lähinnä säästää sen takia, kun kilohintakin on paljon kalliimpi kuin tavallisella proteiinilla, niin ennen, aikana ja jälkeen ja sitten mahdollisesti tuo aamuhuollolla. Jos. Eli puhuttiin sitä aminohapopoolista, mikä ihmisillä on. Kerropa siitä vähän. Se tarkoittaa siis vaan sitä, että siellä on jonkun verran jemmassa
ihmisillä. Mihin ne varastoituu? No niitä varastoituu, miten mä nyt selittäisin? No siis, no sillä nyt missään niitä on, mutta sanotaan, että jos... Onko mulla joku semmonen kukkara täällä? On. Vattassa, missä on 10 grammaa aminohappoa, että jos tulee hätätila, niin napataan sieltä. No siinä on pieni semmonen varasto, millä huolehditaan siitä, että esimerkiksi jos syö paljon kasvikunnanproteiineja ja ei ole koko ajan täyspainoisia proteiiniosalta ne ateriat, niin siellä on jonkun verran sitä auttamassa sitten siihen proteiinisynteesiin. Eli jos tulee semmoinen kehon vajaustilanne ja otetaan semmoista huonolaatuista niin sanottua proteiinia, missä ei ole kaikkia, niin se keho itse luovuttaa sieltä puolesta, että se tulee hyväksi. Niin siinä mielessä niin vegaani, jos on täysvegaani, niin ei tarvitse jokaisella aterialla olla, niin kuin, ei tarvitse yhdistää niitä. Toki se on parempi, nyt jos puhutaan lihaskasvun maksimoista, niin kannattaa olla jokaisella aterialla ne kaikki. Että tuo aminohappopuolella ei sinällään urheiluravitsemuksessa kannattaa olla merkitystä, kun urheilijat syö kuitenkin koko ajan täyspainosta proteiinia. Mutta jos on pitkä paasto ollut, niin silloin kannattaa napata tuommoista. Missä on kaikki. Mm-hmm. Joo. Kaikki välttämättömät. Kaikki välttämättömät aminohappot, niin just. Mitä siihen välttämättömiin aminohappoihin kuuluu? Mä en muista edes ulkoa. No siinä on lähinnä ne PCA:t. Miksi se on tärkeä se PCA? Mitä no PCA:t siinä eroaa niin siinä mielessä, musta muistaa, että niitä pystytään esimerkiksi polttaa suoraan energiaksi tuolla luustolihaksissa. Ja mikä voi olla niin hyödyllistä esimerkiksi siinä, jos monethan niin jos lähtee paasto aerobiselle aamulla, niin ottaa PCA:ta vähän niin suojelee lihasta ja tuolla. Että... Se on just yksi ajankohta, mihin itse tosiaan käytännössä käytän, että koskaan en lähde aerobista tekemään, jos mä en ota esimerkiksi EA-trinkkiä siihen. Mutta miten sitten, jatka sulle. Joo, sitten PCA on myös erityisen leosinnollinen signaalitehtävä, eli stimuloi proteiinisynteesiä ja muuta, että niillä on aika paljon tehtäviä noilla PCA-aminohappoilla. Ja se on ollut aika kauan Suomen markkinoilta PCA-tuotteita, mutta alun perin oli silloin niin tosi pieniä ne annokset, järkyttäviä ne hinnat. Että sanotaan, että päiväannossa oli ehkä, muistan että Winlabilla oli niin kuin anabolic fuel, 2 kapselia ennen ja 2 kapselia jälkeen. Niin siis, muistan, että varmaan 500 milligrammaa ollut todennäköisesti. Ja hinta niin kova, niin en niihin aikoihin ei pystynyt käyttämään semmoisia määriä, mistä olisi voinut edes teoriassa olla mitään hyötyä. Mut miten sitten jos otetaan, kun puhuttiin tuossa viime jaksossa, että tuo nostaa sitä insuliinitasoa, tuo ihan nuo niin proteiinikin, nostaako aminohapot? Niin kuin? Jos otat sen ennen aamulenkkiä, sehän nostaa insuliinipikeä, eikö se vaikuta rasvapolttoon haittavasti? Se voisi joku verran vaikuttaa, mutta et varmaan sitä hiiristetään PCA-tataa, mutta jos rasvapolton maksimointi on siinä aamuaerobissa se tavoite, niin silloin ei kannata ottaa ihan mitään vettä ja vähän kofeenia ja vaikka vihreä tehdä kuppi. Joo. Itse taas ajattelen sille, että se on tärkeämpi säilyttää sitä lihasmassaa. Että se, niin no se on vaan sellainen kompromissitilanne, että jos ihmisen pitää mahdollisimman tehokkaasti laajuttaa, niin se on parasta, että se ei vuoteen syö mitään. Mutta jos se on kuollut, niin se on vähän nihkiä. Mutta niin siis, tämä on niin kompromissitilanne, missä yritetään tehokkaasti polttaa sitä rasvaa, mutta kuitenkin... Säästää lihasta. Joo, mutta yksi tilanne on sitten just, että tämä ajoitetaan ne vähän enemmät syömiset ja muut aminodrinkit sun muut niin mä kellaan sinne ennen ja jälkeen ja ajoitetaan se siihen harjoitteluun jälkeen ne enemmät pari isoa ateriaa ja muuta. Niin vaikka se vähän sitä insuliinia nostaisi, niin kyllä mä niin ottaisin sen ennen aamulenkkiä. Se kuitenkin säästää lihasta ja kyllä se rasva siellä palaa kuitenkin. Joo, eli PCA:ta on tutkittu ja käytännössäkin todettu hyväksi. Mut itse tosiaan mä suosittelen... Ja EAA:ta on sitten tutkittu myös sillä, että niin tehokkaasti EAA-suosio oikeastaan nousi siinä, kun muistaakseni se oli, olisiko ollut 99, mutta kuitenkin tässä vuosituhannen vaihteen paikkeilla niin teksasilaiset tutkijat osoitti, että tarvitaan vain nuo välttämättömät aminohapot. Ei tarvita niitä pariakymmentä, jotka se muodostaa se proteiini, mutta tarvitaan vain nuo välttämättömät, että elimistö muodostaa itse, niin se riittää stimuloimaan voimaharjoittelun jälkeen tehokkaasti sitä proteiinia. Se on niin uusi juttu. Joo. Siihen asti, kun luultiin, että tarvitaan kaikkia kaksi. Joo, että se stimuloisi, mutta... Ja itsellä vielä on semmoinen, kun mulla on tuo munuaissiirrännäinen, niin tämähän on siinä mielessä, koska tässä reseptilläkinhan saa Amines N-nimistä tuotetta, missä on välttämättömät aminohapot tuonne munuaispotilaille. Just sen takia, että saataisiin piettyä sitä lihasmassaa, että se ei katoa ihan täysin, koska ollaan proteiinirajoitteisella ravinnolla. Niin tämähän on siinä mielessä elimistölle parempi. Oli
terve tai sairas, niin tämä tuottaa vähemmän ammoniakkia vai? No siinä siis se on sinne näköinen, että jos olet massakauvelle ja pystyt syömään paljon ja muuta, niin ei EA-ta kannata niin siis syö aterian korvikkeita. Se ei ole kustannustehokasta. Mutta sitten tilanne on vähän, voi olla eri, sitten, kun ollaan tosi vähillä kalorilla tai on tuommoinen tilanne, että proteiinirajoitus sairauden takia, niin EA-alla pystytään pienellä määrällä, esimerkiksi no tarkkoja määrää, jos aloittaa vaikka että 10 grammaa EAA, todennäköisesti stimuloi suurin piirtein saman verran kuin 200 grammaa täyspainosta eläinproteiinia. Niin voidaan se pienellä määrällä saada se sama stimulaatio. Ja dietillä on tietenkin se hyöty, että se on kaloripoliittisesti kustannustehokkaampaa. Ja esimerkiksi murvaispotilalla vähemmän sitä käsiteltävää, sitä proteiinin aminohappoaineen voidaan jätetuotetta. Niin. Eli että, jos vedään heräproteiiniin, niin tämä tarvii määrällisesti vähemmän saamaan sama tuloksen. Näin nimenomaan. Kalorimäärä voidaan pitää alalle, mutta se tosiaan, jos se ruokavalio on semmoista massakauvella, niin ei sitä nyt kannata alkaa korvaa nuo aminohappoja. Niin. Ne on parempia silloin just niin. Nimenomaan sillä juuri ennen harjoittelua aikana ja jälkeen, niin saa se nopeasti nostettua niitä aminohappotasoja, kun tähän ei tarvitse pilikkoitua ollenkaan, ne on siis valmiiksi imeytyvässä muodossa. Tuo on kaksi mielenkiintoista, että tosiaan vähempi tarvitaan tätä, kun herraa, niin saadaan sama tulos. Mihin se perustuu? No siis se perustuu siihen, että siihen ei tarvita siihen stimulaatioon, kun ne välttämättömät. Niin välttämättömät 8, ja ne muut ei välttämättä. On kuitenkin mutta siellä elimistössä poolissa sun muualla, Jemmasa. Mutta se pooli ei ole. Miten siihen määrään vaikuttaa? Miksi se on tehokkaampaa, jos tätä ottaa? No katsokko siinä. Jos sulla on vaikka sitä kananmunaa tai kallaa tai muuta, niin siinä on ne myös ne ei-välttämättömät. Niin siinä on suurempi määrä. Pitää syödä enemmän, että saadaan se sama määrä niitä jotka hoitaa se stimuloinnin. Nyt meni ihan kello. Stimuloinnin puraan. No ei mun ollutkaan muuta lisätä, että se on niin varmaa ensin. No entä sitten glutamiini? No glutamiini on ihan turha tuote, voit heittää sen. Oma tuote läpi ikkunasta on. No glutamiini on, no ei ihan sanota turha tuote, mutta ehkä jollain määrin yliarvostettu tuote, että sanotaan, että kova harjoite, ehkä immuniteettiin voi jonkun verran vaikuttaa isolla määrinä, mutta glutamiini ei nosta kovin tehokkaasti vereen glutamiini, suolisto ottaa tehokkaasti sitä, mikä on sinällään ihan hyvä asia, että suolisto ottaa sitä, mutta PCA on tehokkaampi nostaa glutamiinitasoa vereen kiossa. Että se on siinäkin mielessä parempi. No. Glutamiinissa se hyvä, että se ei maistu pahalle. Se on ainut positiivinen, mitä sitä voi sanoa. Tiedätkö, miksi se oli hakkeen mennyt sitruunapurkin purki? Me jatketaan tästä. Elikkä, mikä ajankohta olisi glutamiinille hyvä? Onko sillä mitään vaikutusta tuohon just siihen niin hiilareiden latautumiseen lihakseen glutamiinin kanssa? Siitä paljon puhuttu. Niin no siihen se vaikuttaa jonkun verran, jos sillä pystytään niin korvaamaan sitä hiilarimäärää. Että jos halutaan mahdollisimman pienellä hiilarimäärällä kasvattaa glykogenivarastoja lihaksissa, niin glutamiini tosiaan jonkun verran siinä vaikuttaa. Että. Mutta se voidaan toisaalta sitten taas runsailla hiilareilla, mutta se on yksi vaikutus. Jonkun verran sitä immuniteettivaikutusta ei ole osoitettu mitään lihaskasvua nopeuttavan vaikutusta. Mutta miten, jos ajatellaan kisatankkausta, kun siinä kuitenkin syö paljon hiilareita, niin monet käyttää glutamiinia siihen, niin tavallaan puustaa, että se imeytys kautta menisi sinne soluihin paremmin. No sitä nyt voi sinne käyttää, mutta ei se, silloin kuitenkin syö niin paljon hiilareita. Ei silloin kuitenkin, kun hiilaritankkausta tehdään ennen kisoja, niin oli se mikä laji tahansa, keholaji tai kestävyys ja muuta. Hiilareita syö kuitenkin niin paljon, niin ei välttämättä kovin suurta merkitystä. Joo, mutta on hyötyä siis semmoisessa tapauksessa, jos halutaan mennä varsinkin tietillä vähillä hiilareita, niin tavallaan ennen reeniä täyttämään lihasta. Niin tai jälkeen, tai milloin halutaan glykogeenia. Tai reeni aikana tai jälkeen. Ja sitten jonkun verran voidaan sitä immuniteettivaikutusta voi olla hirveän pienenä määrin, että jos sitä haluaa käyttää, niin esimerkiksi 10 grammaa ennen ja jälkeen. Niin. Joo. Itse otan kanssa tosiaan glutamiinia, mulla menee tällä hetkellä ei mene kovin paljon, 5 grammaa ennen ja 5 grammaa aikana ja 5 grammaa jälkeen. Mä otan koko ajan siinä reeni ympäristöä. Porukka sanoo, että sitä on apua, mutta näyttöä on vähän ja vähän on tutkittu urheilijoilla glutamiiniin. Suuria, tämä on ylipäätänsä vaikutuksia, mitä
Eli taas niin kuin vähän niin kuin käy niin, että käytäntö ja tuo tutkimus ei ihan välttämättä kohtaa. Mutta tosiaan kun ihmiset sanoo, että mä en ainakaan pysty niin kuin suorata sanomaan, että mikä vaikuttaa milläkin hetkellä, koska on niin paljon monia eri aineita käytössä. Mutta jos siitä on teoreettistakaan hyötyä, niin mä käytän aina. Ja tosiaan, kuta minä menee itsellekin koko ajan. Pitäis mennä sitä PCA:sta vielä. Tätä on tosiaan ollut tosi kauan. Itse mä oon syönyt jo 92, 93, 91 kun mä aloitin. Tää on varmaan jo silloin, koska mä silloin syön jotakin. Tai silloin oli ainakin jotakin aminohappovalmisteita. Ei välttämättä ollut PCA, mutta jotakin Life Essence. Sitten hakin tää Megapro PCA:ta silloin. Aikoina. Eikö niin olikin, joo, silloinkin. Kapseleita, nämä roskustelit hirveästi. Niin. Joo. Niitä meni aika reipasti tietillä silloin, mutta silloin, oli, niin kuin, silloin olikin oikeat annokset. Ei niillä, mitä niissä purkeissa oli, niillä ei ollut. Oh. Saattaa olla niin esimerkiksi päiväaino, saattaa olla 4 kapselia. Niin ei se. Itse on tosiaan vähän aika suurkuluttaja, että onneksi silloin... Mutta siis jos tuommoisia aminoja käytetään niin dietillä ja muuta, niin ei mitään järkeä ottaa sitä 2 tai 4 kapselia. Jos otat sitä, niin otat vähän reippaammina annoksina. Joo. Sanotaan esimerkiksi 5 grammaa ennen ja 5 grammaa kyllä jälkeen, niin siinä kapselimäärä on paljon enemmän kuin se pari kapselia. Ja tässä on sitruuniinvalaatti vielä mukana meillä tässä EA-plussa. Puhutaan siitä, että kysymyksessä oli vähän enemmän arginiini yhteydessä. Okei, sitten arginiinista. Mun booster, jenkin käyttää paljon suomalaiset firmat kanssa, niin sen takia on tullut tuohon reeni aikaiseen juomaan, että se ja on varmaan reeni, ennen reeniä varsinkin, että se laajentaisi verisuon ja sitä kautta paransi pumppia. Mitä sanot arginiinista? Ei se ole vaikuta ollenkaan, että... siis se tuli se typpioksidi NO-boosterin tuotekategoria, mikä perustuu väärään. Ilmeisesti todennäköisesti väärään olettamukseen siihen, että terveillä ihmisillä arginiini lisää sitä typpioksidin tuotantoa ja typpioksidi laajentaa verisuonia ja näin olisi. Mutta se on niin tehokasta terveillä ihmisillä se typpioksidi ja se laajentaminen laajentuu sitä. Pelkkä kymyisiden aktiivisuus alkaa, niin se ei siihen vaikuta, että mä en pidä arginiinia kovin hyödyllisenä. Se voi ehkä, sanotaan, että diabeetikolla voi joku verran vaikuttaa siihen, sillä niillä ei se siinä verisuonen ympärillä oleva endoteelikerros ei toimi niin, mikä tuottaa sitä typpioksidia ja muuta, niin ei toimi niin normaalisti. Niin mutta en pidä kovin hyödyllisenä sitä terveille urheilijoille, jos lisäksi se on pahan makuusta ja toinen ongelma se, että se ei nosta kovin tehokkaasti veren arginiinipitoisuutta, että se ensikierro, eli se mitä tapahtuu ennen kuin se tulee verenkiertoon, niin siinä ehtii jo hajota sitä ja arginiinia ja muuta, että suolisto ottaa ja näin edelleen, että pieni määrä arginiinia niin ei nosta sitä arginiinipitoisuutta sillä veressä tehokkaasti. Eli terveellisesti ihminen alkaa liikkua, niin verisuoni toimii niin tehokkaasti niin itsessään. Mutta sitten taas jos on diabeetikko, niin se... No voi esimerkiksi diabeetilla jotakin hyötyä saatu esimerkiksi sillä, että on esimerkiksi arginiinia yhdistetty voimaharjoitteluohjelmaan, niin on vähän parempia tuloksia saatu kuin kontrolliryhmässä, mikä ei ole käyttänyt mitään. Että jotakin voi olla, mutta ei ole kovin, en ole kovin innostunut siitä, että sanotaan, sitruunin malatti on parempi arginiinillä, että eli sitruunilla, niin kuin sanottiin tuossa, niin arginiini ei nosta tehokkaasti veren arginiinipitoisuutta sen takia, että se käsitellään jo ennen. Mutta sitruunilla on siinä mielessä mielenkiintoinen, että se muuttuu munuaisissa arginiiniksi ja sieltä sitten siirtyy verenkiertoon ja nostaa tehokkaammin arginiinipitoisuutta kuin itse arginiini. Lisäksi sitruunimalaatissa on yhdistettynä malaatti, mikä on tuommoinen ainevaran tuote, niin ne toisiaan tehostavasti vähentää lihasväsymystä. Että sitruunimalaatti on niin kuin tutkitusti tehokas lihasväsymyksen estejä ja sitä on myynnissä myös lääkkeenä niin tämä nimenomaan sen tarkoitukseen, niin ainakin Espanjassa ja muuta. Että, ja se on tuommoinen tuote, millä ei ole mitään haittavaikutuksia todettu. Ja, siinä muun muassa niin kuin estää happamoitumista lisäämällä bikarbonaatin uudelleen imeytymistä, mitä nyt ei kannata sen tarkemmin, mutta kuitenkin puskurikapasiteetti paranee. Ja sitten lisäksi kuormituksen aiheuttamaa ammoniakkitason nousua estää. Et siinä on mahdollisia 2 niitä, millä se vaikuttaa, mutta se on ihan hyvä tuote. Eli käytännössä nämä jaksat tehdä sarjaa pitempään. Joo, teoriallisesti niin käytännössä. Sitruunimalaatti on varsin lupaava tuote urheilupuolella, että se jonkun verran tutkimusta tehty. Se mikä itsellekin loistaa niin uskottavuutta tuotteisiin, niin oli joku pätkä, olikohan Barcelonan joukkue. Miljonäärit
käyttävät sitä, eli niille, niiden huoltaja antoi tauolla tai joku ennen jatkoaikaa antoi sen nimi Stimola. Ja mä sitä sitten niiden joukkueen lääkäri antoi puoliajalla niille Barcelonan pelaajille kesken pelin niin Stimol nimistä. Se on sitten niin malatti semmoisena niin valmiina annosbusseina. Annosbusseina, sama, ihan sama tuote kuin tämä, mitä meillä on myynnissä. Niin tota, semmoinen annosbusseina, niin niitä ne jalkapallopelaajat veteli puoliajalla siinä. Että jos siellä on varmaan aika paljon paalua tutkia näitä asioita, että jos ne niin on tutkinut, se toimii, niin se kyllä varmaan toimii tuossa. Ja on itse kanssa, otan sitä ennen reeniä ja jopa reeni aikana. Mitä ne sanot tuosta reeni aikana ottamisesta? Se voi olla ihan hyvä idea tuossa. Sinä, se tuota, kuitenkin sitä palautumista tuota, nopeuttaa niiden sarjojen aikana ja muuta. Että sitruunimalattia voi tosiaan käyttää. Sitä voi käyttää periaatteessa myös palautusjuomassa ja tuolla, mutta tekee mielessä, että sanotaan, että 5-10 grammaa joku puoli tuntia ennen ja sitten aikana voi litkiä pikkusen. Se on, onko aikana kannattaa 5 grammaa? No 5 grammaa esimerkiksi koko kuormituksen aikana se voi ottaa vähitellen siinä. Että sitruunimalattia on kyllä ihan mielenkiintoinen ja sillä ei tiedä olevan mitään haittavaikutuksia. Ja sanotaan, että maku on aika kirpiä, mutta ei siinä lämmikäs pahaa. Niin. Ja hintakaan nyt ei per kerta annos ole mikään ihan järkyttävää. Että se on ihan mielenkiintoinen tuommoinen, sanotaan niin sanottu erikoisaminohappotuote. Joo, se on tosi. Tosiaan se on kanssa, mitä ei ollut aikanaan, ei ollut todellakaan silloin, kun aloittelin, niin ei ollut tämmöistä tuotetta olemassakaan. Mutta tuolla ei voi olettaa, että semmoisia, jos käy muutaman kutosen tekee penkisiä tuon tyyppisiä kuormituksia, niin se voi kreatiinista olla hyötyä se kymppisiä, mutta tuo on enemmän semmoinen volume. Vähän enemmän tulee sitä volumea ja alkaa sitten, volumea on paljon harjoittelussa ja sanotaan, että siinä 3 vartin jälkeen niin pää on vähän niin kuin tyhjänä ja ei niin kuin lihasta ja tämä mind muscle connection ei enää toimi, niin huomaa, että on semmoinen selväpäisempi harjoittelu aikana. Ammoniakkitaso ilmeisesti on pysyy alasempana ja se huomaa niissä volyymireeneissä, kun on paljon volyymea siinä harjoittelussa. Mutta jos käydään tekee voimallista tyyppistä muutama hirveän lyhyt sarja, niin siinä ei ammoniakki ei kunnolla nousta, eikä myöskään se happamuus. Mutta tuota volyymireeniä ja pumppailua ja tuommoista, ja sitten painia, tämän tyyppiset lajit, niin niissä hyvää tuolle. Miten jääkiekko? Joo, jääkiekossa käy ihan hyvin kanssa. Että siinä, no se vähän riippuu tietenkin siitä, kuinka paljon sitä jääaikaa tietyillä pelaajilla on siellä, että kaikki eri paljon selänne siellä. Mutta niin kyllä siinä kuitenkin aika kovia rykäsyjä tulee. Ja toki sitten se voimaharjoittelu ja kaikki ne hyppelyt ja mitä kaikkea tekee, niin jääkiekkoharjoittelussa niin on varmaan ihan hyvä tuote kanssa, että se sopii aika lailla kaikkiin. Sitten en tiedä sitten ultrakestävyyslajista, miten siellä sitten toimisi, mutta ehkä jotakin vaikutusta voisi olla. Tosiaan sitruunimalat tuli tuohon, että sen takia, koska täällä oli arginista joku kysymys. Mutta aminohappoista, eli kannattaa ottaa ennen reeniä, reeni aikana, reeni jälkeen. Ja jopa aterioiden välillä ja aamulla. Niin. No ne ajankohdat. Niin saadaan itse käyttää ja jopa sitten vähän tiedäkin sitä puolta. Eli kyllä on hyötyä. Se nyt on tässä nyt tullut todistettua ja sitten eipä niistä oikeastaan käydä nämä kysymyksiä vielä tässä läpi. Ja vastaillaan näihin. Joo, eli tässä Markus on syö kaikkia lihaa, maidotuotteita, kananmunia ja proteiinia, juomiakin jopa. Eli se kysyy, että kuinka paljon se saa sitten niistä aminohappoista aterioiden välissä vielä hyötyä. Kannattaako sinne ottaa niitä oikeasti? No tuo on vaikea vastata, mikä se hyöty on, kun siihen vaikuttaa niin moni tekijä, mutta tietenkin se voisi ottaa niitä pieniä semmoisia, sanotaan, vaikka 2 kertaa annosta, niin aterioiden välillä se on nopeasti imeytyvä aminohappotuote, missä on kaikki välttämättömät aminohappot. Saadaan se piikki siihen. Sitten kuinka merkittävä hyöty? Mä sanoisin, että ehkä se nyt ei voi sanoa, että se on merkittävä se hyöty, mitä se saa, kun se syö niin hyvin. Että ei merkittävä hyötyä Markus saa siitä, mutta ehkä yksi ajankohta, mihin mä suosittelin ottaa, niin silloin kun heräät heti aamulla. No silloin voi olla. Niin silloin ainakin otat niitä siihen, että EAA, että se, siihen se auttaa. Mutta sitten aterioiden välillä, niin sulle se syöt noin hyvin ja sulla tulee jopa tuollaisia herantinkkejä sinne väliin, niin et kyllä välttämättä tarvitse aminohappoja enää sinne. Mutta ei siitä haittaakaan. Okei, paljonko 100-kiloinen naturaaliproteiini tuli käyttää aminohappoja, PCA:ta vai EAA:ta päivässä? Ja miten aminohappoja tulisi jaotella? Me on käyty näitä läpi, mutta käyvät kysymykset kuitenkin.
onko 5 grammaa PSA:ta ennen treeniä ja 5 grammaa PSA:ta treenin jälkeen riittävästi? No se on ihan hyvä määrä, että siinä varmaan henkilö syö kanssa proteiinia ja muuta, niin joo, tulee kaikki jo. Se, no se on ihan hyvä määrä sanoa, että 5 grammaa ennen ja jälkeen, niin PSA tai sitten EAA, että niin kuin tässä tuli esille, niin EAA:ssahan on paljon PCA, että ne ei eroa hirveästi nämä kaksi tuotetta toisista. Joo, se sanoo vielä, että se syö kananmunia päivässä paljon ja lihaa paljon, niin tota, että se on ihan hyvä määrä, mitä kysyt, ja mä suosittelen EAA:ta. Mutta PCA:kin käy. Ja tähän voi muuten mainita, että Mannisfirmalle on tulossa uusi PCA-tuote. Ja PCA:ssa on ollut aika paljon ongelma se, se eliukene tuota, kelluu ja maistuu pahalla ja korilla nivuusille, niin kuin sä eräs kysyjä sanoi. Niin, tuota, nyt on tullut sellainen instantoitu, missä on moderni PCA-suhe, missä on leusinia vähän korostettu siinä ja se on täysin instantoitu, liukenee hyvin ja maistuu hyvän. Että meillä nyt on tuossa tulossa tehtaalta niin pari tuota, todennäköisesti lopullista prototyyppiversiota niin maisteltavaksi niin ensi viikolla. Niin päästään testaamaan. Päästään tissuttelemaan aminoja taas. Niin. Hyvä tuote on tulossa ja paljon muutakin on tulossa tänne. Mutta niistä myöhemmin. Ja seuraava. EAA ja PCA erot. Onko käytännön kannalta mitään eroa? No siis, jos haluaa käyttää aminohappoja niin esimerkiksi silloin aamulla ja niihin aterian välisiä aminohappopiikkejä, niihin tarvitaan kaikki välttämättä, jos haluaa. Mutta niin PCA:ta voi, EAA oli PCA:ta valtaosin, eli ne hirveitä eroa, että PCA:ta voit käyttää myös sitten ennen ja jälkeen hartioita, kun syöt muutakin proteiinia silloin, niin. Mutta ei siinä suurta eroa. Joo. Onko PCA kautta EAA valmiste riittävä, kun halutaan pelastaa esimerkiksi epäsäännöllisen ruokailun aiheuttama kataboliaa, vai tarvitaanko hiilaria välttämättä? No ei tarvita välttämättä hiilaria, mutta voi sitä ottaa mielellään mukaan siihen. Tämä on taas tuota... Ja EAA, tuossa tilanteessa nimenomaan EAA, ei PCA. Se PCAkin auttaa, mutta se ei pysty yksinään stimuloimaan, jos se on pitkä väli. Mm. Mieluummin EAA, jos on tosi epäsäännöllistä, syö niin tuntien väleistä, niin EAA sinne väliin, niin kyllä se auttaa paljonkin siihen katapolian ehkäisyyn. Mutta totta kai siihen voi joku banaani heittää mukaan, ei se vaikea ole, että kyllä se, että ei sekään haittaisi banaanisella seasta joku, mikä sen onkaan. Ideaali aminohappojen nautintoväli ja määrä kautta kehonpainon dietillä, eli paljon aminohappoa kehonpainoa koe, onko mitään, mitä voisi sanoa? Ei kyllä voisi sanoa, että riippuu niin siitä, että miten syö proteiinia ja muuta. Että vähän niin kuin Sammola tyyli 5 grammaa ennen ja jälkeen. Sanotaan, että EAA tai ehkä 10 grammaa ennen ja 10 grammaa jälkeen harjoittelua. Siihen nämä on niin kuin palakaretteja ja muiden lisäksi. Että... Ideaali aminohappojen nautintaväli. No mä sanoisin tuohon, että jos nyt haluaa ottaa pitkin päivää, niin jos syö 3 tunnin välein, niin ottaa aina 1,5 tunnin kohdalla. Niin, vähän niin kuin puhuttiin tuosta, jos haluaa ottaa se aamupiikki. Niin, aamupiikki ja sitten mahdollisesti 2 aterian välillä siinä ne pari piikkiä. Ja sitten se harjoittelu ympärillä oleva, mutta muuten sitten käyttää näitä aminohappoja vähän niin kuin proteiinin korvikkeena, niin se ei ole kustannustehokasta. Joo. Ja sitten määrää kysyttää, paljonko aminohappoja kannattaisi niin kuin ottaa, varmaan kannattaa kerta annosta. Mä itse otan tuommoinen 5 grammaa yleensä. Niin, joku 50 välillä alkaa olla tuo PCA. Ja kyllä se 5 grammaa PCA kautta EA, niin sanotaan, että 5-10 grammaa aika. Pilattuko valmiiksi se koitettu aminohappovalmiste päivässä? Proteiinivalmisteet ainakin haisevat korillan nivuusille hyvin pikaisesti. Ei ole hirveästi viime päivänä tullut korillan nivuusia nuuskittua, mutta tuota... Eli pilattuko päivässä? Jos se jää vaikka pöydälle. Ei pillannut päivässä. Mutta kyllä mä mieluummin sen pankaan jääkaappiin kuitenkin. Tuota. Tai meillä juo heti. Niin. Siinä joitakin aminohappoja alkaa hajoamaan. Glutamiini hajoaa ja kreatiini, vaikka se on sekin on omalla tavallaan aminohappo, mutta sitä ei nyt puhuta tästä, kun se on erikoistuote. Sekin hajoaa nopeasti nesteeseen ja tällä, että kannattaa syö aika nopeaa ne. Ja varsinkin jos seikkeri jää moneksikin päiväksi laukkuun, niin kyllähän kaikki tietää, että ei se kovin hyvälle haise. Ja sitten. Mitä käytännön eroa EAA PCA:lla? Eikö me käyty tuo? Tuo, se on käyty. Joo. Sitten tuo käytiin. Mitä aminohapot tekee kehossa? Plästeri kuin tuolle. Ei ollut plästeri tuo. Aminohapot on siis proteiineja ja rakennuspalikoita, eli aminohappoja liittyy tällä peptidisidoksilla
yhteistä tulee proteiinimolekyyli, mistä koostuu meidän elimistön rakenteet, kato, päästä varpaisiin. Eli siis, siis kaikki rakenteet on käytännössä katsoen proteiineja. Toki siellä on niin rasva ja hiilareikin, mutta pääasiassa niin on proteiineja, lihakset, kaikki. Eli me ollaan vähän niin kuin proteiineja niin, joka paikasta. Onko jokin aminohappo ylitse muiden? Ei ole, kaikkia tarvita. No niin, se oli viimeinen. Mulla on töissä tapana sotkea 2,5 kerran limupulloon. Tässä ei sit limu mukana, vaan sinne pullo ja vettä. 5 grammaa PCA, 5 grammaa glutamiinia, 5 grammaa leusiinia ja 5 grammaa lysiinia. Ja litkiä näitä päivän mittaa, työpäivä 8-12 tuntia. Olisiko parempi juoda noin kerralla, vaikka aterian välissä, eikä hitaasti tissutella? No mä vaihtaisin tuo sillä taas EAA, niin saataisiin se piikki. Toki minullakin voi olla jotakin tiettyjä hyötyjä, mutta ne ei yksinään pysty kuitenkaan stimuloimaan sitä. Eli tässäkin tapauksessa no yksittäiset aminot, mitä se on tänne sekoitellut, niin ottaisi EAA siihen ja niin. Sitten jos ne aterioiden välillä. Niin. Joo. Eli vaihda EAA ja tissuttele aterioiden välillä. Niin ja nimenomaan, ja sitten ne otetaan kerrallaan sitten. Se yksi annos, mikä siinä, sanotaan, että tässä ja syö, ja tässä otetaan se annos, minkä se, tai siis ei välttämättä koko pulloa, vaan se ei tissuttele koko ajan sitä tässä, vaan se ottaa sen yhden kerta-annoksen sitten kerralla. Mutta jos sanotaan, että se panee 1,5 pulloa 5 grammaa tai 10 grammaa EAA:ta ja kaksi semmoista, jos se juo puolet, sanotaan se 0,75 juo aina yhdellä aterialla, eli 4 aterian välillä jos ne kaikki, 2 pulloa. No se on, mutta kuitenkin tarkoitan sitä, että se ei niin naukkaile koko ajan tässä sitä, kun ei saa sitä piikkiä olla aikaa. Niin, vaan se otetaan sitten tässä se on syönyt ja tässä se ottaa vaikka EAA:ta sillä, että sitä tulee ainakin 5 grammaa. Ja se juo ne sitten siltä istumalta ja that's it. Ja sitten seuraava ateria ja taas se kunnon annos. Saahan se stimuun. Joo, eli teet sillä lailla, että 1,5 grammaa vettä, 10 grammaa EAA:ta, se on 2 annosta. Ja sama toinen pullo, 2 annosta, 4 annosta saat niistä ja aterioiden väliin se. Tulee 5 grammaa per setti. Ja lihaskasvua ei voi mikään estää. Ei mikään. Varsinkin se oikeat tuotteet. Häikäilemätön tuote puffissa. Häikäilemätön. Jaha, sitten. Mikä on paras tapa käyttää EAA tai PCA-aminohappoja? Ruokailujen välissä kuinka suuria annoksia on? Ne on tullut. Tulee samoja. Mutta käytän kuinka suuria? Minulla on kyseisiä aminohappoja, mutta käytän niitä vain reeniyhteydessä. No, käydään loppuun vielä, että minun kannattaa. Muutamia proteiinikysymyksiä. Aika olen tämän päivän paketissa. Kysymykset oli, eli aminohappojen ajankohan. Tärkeää, vaikka se sitten miten, aamulla heti kun herää 10 grammaa EAA:ta. Sitten jos haluaa vielä oikein niin hivistellä ja boostata, niin aterioiden välissä 5 grammaa EAA:ta. Ennen reeniä 10 grammaa EAA:ta, reeni aikana 5-10 grammaa EAA:ta, reenin jälkeen hydrolysaatti herää. Ei tarvitse välttämättä tätä. Onko Anssilla lisättävää? Sitrupuree ennen reeniä 5 grammaa, reeni aikana 5 grammaa ja jopa palakkarinkin 5 grammaa. Se oli mulle aika uusi juttu, että voi palakkarinkin vaikka kannattaa käyttää. Okei, aletaan käyttää. Itse oli plästeri muskelivuoroon saattaa reeni jälkeen. Plästeri, se on sitten reeni aikana, plästeri on oikeassa. Ja eli luemme plästerin juttuja. Tästä selvisi sekin. Me luetaan kaikki mahdolliset jutut. Sitten glutamiini. 10 grammaa ennen eläkiä. 10 grammaa ennen eläkiä. Mutta ei ole, siinä, ei ole niin tärkeä kuin nämä. Että jos on vähän budjettia rajallinen, niin... Mieluummin näitä. Niin, lähdetään tästä. Joo. Ei käymme vielä tärkeysjärjestys, mutta käymme ajanjakso. Eli ennen eläkiä reeni 10 grammaa. Ja mä käytän vielä reeni aikanakin. Ja aamullakin jopa. Eli mä käytän älyttömästi näitä. PCA on vähän niin kuin sanotaan, että se on... Mutta jos tätä käyttää, niin... Voi sitä tietenkin sitä PCA:ta siihen lisää laittaa, mutta se nyt on makukysymys. Mutta PCA:ta voi käyttää esimerkiksi sillä, että ottaa
esimerkiksi jos palkkarin kanssa haluaa vähän lisätä siihen PCA:ta, nappaa muutama odottaa palkkaria, voi ottaa tietenkin ennen reeniä, mutta EAA on ehkä pikkusen parempi, mutta makukysymys. Minähän käytän aamulla 5 grammaa, ennen reeniä 5 grammaa, reeni aikana 5 grammaa, reeni jälkeen 5 grammaa. Minä käytän. Pitäisikö sun mainita, mitä nää et käytä? Mutta miten sitten leusiini? Ekstra leusiinia? No periaatteessa sitä voisi olla. Sen takia me ollaan laitettu siihen uuteen PCA, mikä meillä on tulossa, niin siinä on leusiinia vähän enemmän kuin näissä perus tuplamäärä kuin perus PCA:ssa. Että silloin se eroaa vähän EAA:sta, että on leusiinipainotteinen. Leusiini on se aminohappo, tärkein harkittuinen aminohappo, eli PCA, mikä stimuloi sitä. Silloin on vähän ehkä eristäkin sillä, että silloin jos semmoinen tuote tulee, jos ne maut on sitten hyvät ja sekoitus, niin liukenevuus niin hyvä kuin pitää olla, niin se käy vähän ehkä tuohon EAA sitten, voi piristää vähän tuota EAA:ta sitten. Sitten semmoinen kysymys, mä en tiedä mihin se hukkuu, mutta mä muistan sen, että pystyykö leusiini yksinään laukaisemaan proteiinisynteesi. Mutta niin kuin puhuttiin eilen, niin ei se mitenkään laukea se. Joo, se voi stimuloida, mutta sitä tosiaan tarvitaan, niin ne pitää olla saatavilla sitten niitä. Ja kyllähän niitä yleensä on niin voimailijoilla koko ajan niitä aminohappoja siellä. Ja poolista voi ottaa, mikä on semmoinen pieni varasto. Proteiinia ei varsinaisesti varastu, mutta siellä on pieniä määriä lojuu tuolla. Mutta kyllä tuosta proteiinisynteestä, niin kuin puhuttiin eilen, niin sehän ei mitenkään yhtäkkiä mene päälle ja sitten pois ja päälle ei, ja pois. Ei, siinä on niin kuin siinä koko ajan niin proteiineja hajoaa ja proteiineja rakentuu. Että se on sanotaan koko aikaista aaltoliikettä, niin, ympäri vuorokautta. Niin. No. Eli että se yhtäkkiä ei lyö päälle millään leusiinilla sitä ja sitten se katkeaa, kun leusiin häviää. Ja leusiinista vielä, niin se riittää käytännössä. Se on, miksi se on niin tärkeä se leusi? No siinä on nykyään tietää, sanotaan, että se on viime vuosina sanotaan, että viimeisen 15 vuoden aikana niin osoittanut sillä, että se on tosiaan jonkunlainen, ei se nyt hirveän tarkkaan tiedä, mutta se on jonkunlainen signaalitehtävä, että se potkaisee sitä proteiinisynteesiä käyntiin. Ei sitä ihan hirveän tarkkaan tietä vielä, mutta... Mutta se on tärkeä kuitenkin. Joo. Ja sitä tosiaan, jos meille tulee se uusi PCA, niin se nyt voi, tuossahan kuitenkin on PCA:ta kohtuu hyvin, sitten on muita välttämättä, niin voi nakata sitten sitä, ottaa vähän niin kuin molempia sitten. Niin. Että molempia esimerkiksi 5 grammaa, jos olet ennen ja jälkeen reeni, niin sitten on, kyllä voi sanoa, että on aika lailla kaikki kyllä aminohappojen suhteen. Itse aina lisännyt sitä leusiinia erikseen, nyt on hyvä, kun tulee se PCA-tuote, mutta mä itse aina heitä sitä tuonne vaikka rinkkiä sekkaan lisäksi sitä leusiinia, tulee vähän niin ekstraa. Mutta näistä niin tärkeissä järjestelmissä, että aminohappoja lähdetään luettelemaan, niin tästä lähdetään liikkeelle. Tämä on se tärkein juttu. Sitten tulee muut, nämä tulee perässä ja tämä oli se kaikkein. No se on ehkä sitten niin vähiten tärkeä. Tietenkin voi olla jotakin erityistilanteita ja sillä voi esimerkiksi mahasolikanavaa olla edullisia vaikutuksia tuolla, mutta jos ajatellaan ihan perustervettä urheilijaa, niin tuosta EAA:sta lähtien liikenteeseen. Sitten jos on, reenissä on volyymeja kohtuu hyvin, niin sitrupuree. Sitrupuree ei niin periaatteessa, tällä ei korvata mitään proteiinia tai muuta. Tämä on niin sellainen erikoistuote, vähän niin kuin kreatiini tai beta-alaniini. Mutta tämä on niin sellainen, sanotaan, että on kokkelemisen arvoinen. Jos sitä reenivolyymi, jos reeni ei kestä minuutin, niin silloin ei välttämättä tarvitse, mutta se kestää vähän kauemmin. Niin. Joo. Ja vielä beta-alanin kreatiin. Joo, ne käyvät sitten erikoistuotteet erikseen. Beta-alanikin on sinällään niin aminohappo, mutta se on sellainen erikoisaminohappo, että se on parempi käsitellä sitten erityistuotteiden osalla sitten. Joo, tässä on tätä. Jos jäi jonkun kysymys väliin, kun ne oli mulla yllätys vähän sekaisin. Laittakaa uudelleen, käydään se toki läpi sitten jossain vaiheessa. Tässä nyt tuli taas aminohappoja. Seuraavalla kerralla jotakin muuta. Kiitos tästäkin Anssille. Ja jos tulee tosiaan kysymyksiä, kun me pannaan aina, niin laittakaa kysymyksiä. Niin saattaa vaivaa. Me pyritään vastaamaan aika silleen puolueettomasti, vaikka me totta kai buffataan näitä omia tuotteita, mutta syyhän tuli siinä eka jaksossa, miksi ne buffataan ja miksi ne on hyviä, koska meillä on tietotaitoa niin paljon. Mutta jatketaan ensi kerralla. Moi!